Hyvää päivää kaikki ja tervetuloa taas kerran Pupupuuron Random Classien pariin. Tänään luvassa on missäs mun armikämpi on, missä täällähän mun tänintä vuorossa Dragon Hyökki. Tätäkin on pyydetty minulta pari kertaa. Nyt siis pelkkiä dragoneita. Minulla on valitettavasti vain kakkosen dragonit, koska en käytä dragoneita normaalisti. Minun mielestä dragonit eivät ole mitään kauhean hyviä. Tai ainakaan en itse tykkää oikein hyökätä niillä. Mitäköhän spellejä mulla muuten on? Missä mun spell factory on? Mä tiedän niin hyvin tämän muuden kyllä. Ahaa, minulla on siis rage ja hiili. En mä tiedä, onks hiili niin kätevä tässä, mut rageet on käteviä dragonien kanssa, kun dragonit on aika hitaita. Joopa joo. Lähdetään hyökkäämään. 11 dragonia, 2 hiiliä, 2 ragee, ei kun vammatkaan. Kyllä tässä pelissä ainakin, kyllä mä ainakin voitan. Dragonilla ei voi oikeastaan hävitä, paitsi johonkin parempiin, korkeampilevuisiin kyliin, niille voi oikein hävitäkin. No niin, let's go. Wow, mitkä lootit! Eikä täällä ole edes kauhean hyvät air defenset. Itse asiassa tää on aika hito hyvä kohde mulle. Tuolla on ihan varmasti kyllä Teslat tuolla TH:lla. Mä aloitan täältä. Ton eliksiirisäiliön kimppuun. Joo, vois aloittaa täältä ton ihme... Täältä ylhäältä ton ihme Iris Weberin takaa. No niin, lähdetään. Onkohan sillä mitään tuolla lankaista? Ihan sama. Menkööt. No niin, menoksi. Dragonit matkaan. Mä en oo niin pitkään aikaan hyökännyt dragoneilla. Mä en edes muista, milloin mä viimeksi hyökännyt dragoneilla. En oikeasti yhtään muistaa. Dragonit on niin jänniä. No niin, sinne meni Iris Weberi. Eipä saanut mitään aikaiseksi. Pistetään näille tänne hiiliin. No niin, nyt tulee eliksiiri. Nam nam. Oi hitsi, menkää air defense kimppuun. Lisää dragoneja. Noin, nyt on kaikki dragonit matkana. Matkassa. No niin, menoksi. Ai, ei ne Teslat sit ollutkaan tuolla. Ime teho ympärillä. Oi, sinne meni dragonin iso pommi. Dragonit, lentäkää TH:n luo. Tuhotkaa TH. Kyllä, kyllä. Dragonit on kyllä aika kallis taktiikka. Kuvittelekaa, että kun yksi dragoni maksaa 30 000, niin tämäkin taktiikka maksaa yli 300 000 per hyökki. Oi hittoa, nyt kyllä air defense antaa aika pahaa turpaa noille. Ehkä saattaa tulla 100%kin. Näyttää vähän 100% kyllä. Kyllä saattaa tulla 100%. Ei toi yksi air defense voi pärjää. Voipas. Näköjään. Menkää dragonit, tuhotkaa se air defense. Älkää niitä pumppuja nyt tuhotko. Tuhotkaa se air defense. Ei oikeesti. Tuhotkaa nyt se air defense joo, please. Älkää vaan kökkikö siinä. Ei. Tyhmä dragoni. Ei. Kyllä mä nyt saa 100% vedä, jos mä näin pitkällä on päässyt. No niin. Tyhmät dragonit ei tajunnut mennä ton kimppuun. Archer Gueni hoitaa voiton kotiin. Archer Gueni on nyt leikisti dragoni. Noin, sinne menee air defensejä 100% siististi. Ja mukavat melkein 300 000 molempia. Mahtaa ärsyttää tuo tyyppi, kenellä mä hyökkäsin, kun sillä oli säiliöt oikeastaan melkein täynnä. Jee. No, nyt sit vaan sotatruupit valmiiksi, koska meillä on taas tulossa sota. Että joo. Kiitos kun katsoit. Moro. Tavataan seuraavalla kerralla.